Hei, olen Petri Ahoniemi ja tässä videossa perehdymme traktorin moottoriöljypaineeseen. Poista ensin traktorista sivupelti avaamalla pellilukitus. Ole huolellinen pellin käsittelystä ja varo naarmuuttamasta maalipintaa. Puhdista täyttökorkin ympäristö. Puhdista huolellisesti tyhjennystulpan ympäristö ja varaa riittävän iso astia tyhjennettävälle öljylle. Tyhjennystulpan avaamisessa käytetään yleensä räikkäväännintä hylsyllä varustettuna tai kuusiokola-avainta. Puhdista moottoriöljysuodatimen ympäristö ja irrota suodatin siihen tarkoitetulla suodatin avaimella. Tyhjennettäessä suodatin sieltä valuu käytettyä moottoriöljyä, varaa sen vuoksi aina paperia riittävän lähellä. Muista uusia tyhjennysropun kuparitrikka, koska vanha trikka ritistyy kiristettäessä roppu ja menettää tiivistysominaisuutensa. Varmista, että tiivistysprikka on paikallaan ja kiristä tyhjennysroppu erittäin huolellisesti. Käytä alkuperäisvaraosia, erityisesti suodattimien kanssa, ja tarkista uuden suodattimen varaosanumeron yhteensopivuus vanhan suodattimen kanssa. Voitele huolellisesti uuden suodattimen tiivistysrenkaan. Kiristä uusi suodatin käsin vääntämällä niin tiukkaan kuin jaksat. Valitse moottoriöljy, joka on tarkoitettu nimenomaan tähän kyseiseen moottoriin. Öljymäärä ja öljylaatu löytyy käyttäjän käsikirjasta. Tässä traktorissa N101 Valtra öljyn täyttömäärä on 13. Öljypinnan tulee asetettua mittatikussa olevan ala- ja ylämerkintään. Öljyn lisäämisen jälkeen nouse traktoriin, käynnistä moottori, tarkkaile moottorin öljynpaineen valoa. Käynnistämisen jälkeen valon tulee sammua. Sammuta moottori ja tarkista moottorin öljymäärä uudelleen. Käynnistyksen jälkeen öljymäärä mittatikussa yleensä laskee, joten vaatii lisätäytettä.
tarkasta öljymäärän mittatikusta vielä kertalleen ja huolehdi, että se asettuu ylämerkin seutuville.